No niin, kierrokset kasvaa ja saadaan toinen nuorten keräilyerä lähtö. Huhtanen, Pietinen, Kelloperä, Lindroos, Strömberg, Poikolainen. Ja näin lähdetään menemään ja näyttää siltä, että Pete irtoaa hyvin. Ja 36, Lindroos hampaisee sinne kärkitaisteluun. Ja kyllä sieltä Pete Poikolainen menee kärkeen. Ja Lindroos hakee kakkospaikkaa, jonka Strömberg kolmospaikalla. Sitten 115, Pietinen, nelos, ei tippuu. Heijaa, heijaa ja tippuu sitten paketin viimeksi vielä tuonne ylimmälle suoralle keskivaiheelle ja sinne ryytyy sitten Niko Pietisen ajokki. Kärkeä pitää Lindroosi, leikkaa tuohon toisiksi ylimmäiset tasanteelta kolmannelle tasanteelle ja 36 Jarno Lindroos kärjessä. 107 Strömberg noussut kakkoseksi ja Pete Poikolainen tulee kolmospaikalla. Ja nyt lähtee Strömberg haastamaan Lindroosia ja tullaan tätä alimmasta suoraan ja näin pojat Matsa nousee kärkipaikalle. Topi Strömberg visua nousee ykköspaikalle ja sitten piti putaa Jarno Lindroos. Kelloperä, mustavalkoinen lippu, eli Joni Kelloperä MV, mustavalkoinen lippu tulee Jonille. Päälle ajoista tulee Jonille tuo mustavalkoinen lippu. Ja kärjessä edelleen 117, Topi Strömberg visua, pojat Reisingillään tulee tuonne toiseksi alimmaiselle välisuoralle. Perässä tulee edelleen Jarno Lindroos, pittiputaan kuljettaja konepaja VV:llä ja näin ruutulippu heiluu ja tosiaan kolme kuljettajaa. Strömberg nousee semeihin, Lindroos nousee semifinaaleihin ja se kolmas, joka tästä lähdöstä tulee, niin on Aleksi Huhtanen, karttulalaiskuljettaja, Liian Saapilla nousee. Näin tämä kolmikko mukaan sitten tuonne semifinaalin lähtöihin.